No niin, tervehdystä vaan. Laumanjohtaja on matkalla kohti Helsinkiä. Huomenna on tarkoitus mennä tekemään pesäpalloelämys sellaiselle yritykselle kuin Pandia Oy. Vettä sattaa ihan ropakasti. Nyt on 5,5 astetta lämmintä. Jaa, minkälainen keli se on huomenna sillä etelän päässä. Maalle ollaan tässä pysähdytty. Tätä Kajaanin ja Iisalmen välistä tietä tehdään uutta asfalttia. Joo. No mutta jatketaan taas tässä matkaa ja mä alan keskittyä tähän ajaamiseen. Morjesta. Saavuttu tänne Lahteen. Tässä pieni välietappi ja nyt on aika pistää nukkumaan. Vielä mailit katsotaan siitä. Oikein hyvää yötä ja huomenna ollaan sitten virkein. Moi! Hyvää huomenta. Tänään lähdetäänkin sitten tästä Lahdesta Helsinkiin tekemään kiva pesispäivä. Nyt aamiaisella. Mutta nyt kyllä jännittää. En tiedä miksi. Varmaan se iltapäivän pesis 3 tuntinen. Se haluaa kuitenkin vetää täysin. Se vedetään täysin. Kohta lähdet. Hei, ja semmonen pointti muuten vielä, että nyt ollaan Lahden Kumulluksessa, missä mä oon yöpynyt pesäpalloreissulla ties kuinka monta kertaa. Muun muassa 2007 vuonna tultiin tänne jatkoille nukkumaan, kun hävittiin hopeeta. Se nyt ei ollut ihan paras muisto, mutta on niitä tullut tuota tosi hienojakin muistoja tästä hotellista ja Lahdesta. Ollaan kuule matkalla tonne Helsingin suuntaa. 10,5 lämmintä, pikkusesta vettä, mutta vaan kas kummaa, kun Lahdessa sateeli ja nyt jo paistaa aurinko. Aurinko armas kuivassa tehen, hämähämä häkki, kuipädä pädäi. Joo, kohta ollaan Helsingissä. Ei oikein ota selvää, tämä sää, herra sää ei tiedä, että sataako se vai eikö se sada. Ei me olla sokerista tehty. Ei me olla sokerista tehty. Ei. Urojahan nämä on. Joo, joo. Pitää tulla tätä takakautta. Takakautta tullaan. Ai että, täällä on pesäpallokenttä ja oikein hyvän näköinen pesiskenttä. Harva tietää, että täällä ei ole tämmöistä pesiskenttää. Hyvässä kunnossa. Mä oon pelannut yhden sarjapelin Meilahdessa 2001 vuonna Kiteenpalloa vastaan. Ja meinasin lyödä kunnarin kakkossivurajalta, mutta Petri Pennanen ehti sen juuri leikkaamaan. Ja siinä taas verähtää useita vuosia vasta, ennen kuin sen ensimmäisen kunnarin sain lyötyä sitten. Aika hauska tämmönen tarina. Tää treeneihin valmistautuminen on parhaillaan käynnissä. Tietysti noin gripit olis aika kovaa sanaa tuossa mailan tarttumapinnan kohdassa, missä kädet tarttuvat mailasta kiinni. Mutta käydään vielä etsimässä muutama. Räpylät oli hyviä. Oikein tämmösen sopivan kuluneita, hyvin kädessä istuvia. Olemassa naisten palloa, missä on piste, ja sitten on miesten palloja. Nämä ovat eläneet, mutta eivät tule vaikuttamaan meidän loistavaan treeniin tänä päivänä. Kenttä on meillä ja ilman nyt oikein kivalla. No niin, nyt aletaan olla valmiina treenien vetoon. Enää ei puutu kuin osallistujat. No niin, ja täällä saatiin asiakkaatkin paikan päälle. No niin, kertokaahan mistä ne isännät on tullut tänään. Me ollaan Pandia Oystä. Onko täällä muilla? And KV, you can also get it's a video blog. Okay. Have you ever played baseball? Finnish baseball? No. This first time. Yeah. Nice. No niin, tänään päästään opettaa myös intialaisille kaverille pesäpalloa suomalaista.
katsotaan miten homma menee, mutta jatketaan tästä. Tässä on just treenit päässyt vauhtiin. Alussa otettiin siinä venyttelyä ja lämpintä ja nyt pelataankin jo sitten tällaista niinku tasapalloa. Vähän niinku amerikkalainen jalkapallo, mutta pesiksellä. Kiinniotteja ei saa liikkua. Ja pitää yrittää tötsien väliin saada kaverille ilmana pallo, niin siitä tulee pinna sitten. Ei, aivan, aika hyvä. Paljon peli, onko se 2-1? Ei, me saatiin 3-1. Okei. No niin, eli täällä nyt on niin kuin alkanut Pandia Trophy. Eli meillä on kisailua täällä. Pelataan runkosarja, välierät ja finaali. Ja ekana on pallon pomputtelu. No niin, hyvä. Sillä pääsee kärkisiin. No sillä pääsee sinne just ehkä. Sitten tässä meillä on seuraavana lajina meillä on tässä tarkkuusheitto. Elikkä kaverin pitää ottaa kiinni, pysyä tuon neliön sisällä. Ja heiton pitää tulla siihen neliöön. 10 suoritusta tässä pomputtelutuloksia oli. Kaverit sanoi, että ei ikinä pesistä pelannut. Hyviä poikia pomputtelemaan, yksi taas pomputella 200. Että hyviä määriä. Kyllä meillä lähtee ketterystesti käymään. Hyvä. Pallo siihen viivalle. Takaisin. Kosketa viivaa. Hienoa. No niin, ja nyt tulee lappu suora. No niin, Valtteri on viimeinen. Laittakaa joku mutsi. Hyvä valtso. Drafti aluspajalla menee tosi hyvin. Anna vaan tulla. No niin, ja sieltä lähtee. Hyvä. Anna tähän pikku läpyt kaikille äijät. Jokainen laittoi itteensä likko. Niin, ja nyt täällä on niin kun, runkosarjan viimeisen lajina porottiin lyönti. Siinähän meni heti porottiin. 5/6. Loistava. 5/6 on täällä. Hyvä, sä rupesit tatsin saamaan. Joo, mistä se johtuu? Niin hyvä ohje. Mikä oli se ohje? Mä en tiedä enää. Mä unohdin. Olette siis pelannut, mutta kyllähän täällä on hienoja suorituksia. Hienoja suorituksia laittanut Pandia, Pandian pojat. Hyvä, sieltä lähti Valtteri. Joo. 3/9. Maila ei yltänyt, eli tavallaan. Hei, tossa on tärkeä, niin kuin minkä takia Valtterilla äsken tuli se huti, niin tavallaan johtui siitä, että sä et niin kuin, tavallaan sä jalolla jäät takaa osasta. Eli yleensä aina pitää vähän joustaa niillä jaloilla ja pikkasen jopa niin kuin sille eteenpäin pyrkiä menee. Sen katse pallon koko ajan. Hyvä, nyt on Jukka, vauhitkin on hyvät. Vähän liian aikaiset taas. Vaan tavallaan antaa laskea sen pallon. Okei, mä lyön niin kuin yläpäin. Suuri osa ihmistä lyö sen liian aikaisin. Okei. Mistä se on pesistä ollut pelata pitkästä aikaa? Kyllä se on hauskaa. Yhtä hauskaa kuin oli alasteellakin. Paljonko sulla aikaa, kun viimeksi olet pesistä pelannut? On siitä niin kuin varmaan lähemmäs 10. No niin. Lähemmäs 20 vuotta itselle. Että 20 vuotta? Täällä kahden saan pomputteella. Maanantaina oli viimeksi. Aha, no niin. Okei. Okay. Hyvä. Joo, ja täällä on nyt toinen välieräpari vauhdissa. Eli Jaakko on suorittanut tuon. Hyvä Valtteri! Rauhassa vaan! Rauhassa. Ei muuta kuin pelää! Juokse Valtteri! Täällä peli poikki! No niin, eli finalistit on selvitetty. Antaa Jaakolle aplodit. Hyvä Jaakko! Hyvä Valtteri! Hyvää taistelua! Hyvää taistelua. Finaalistit tänne eteen. Pandia Trophy on lanseerattu vuonna 2016 ja pelattiin kova runkosarja, kova välierä ja kova finaali. Ja Hieno suoritus. Kiitos. Hieno kisa. Mutta aina tarvii voittajia ja niitä ykkösiä, ketä sitten niinku on niitä suunnannäyttäjiä ja tänä vuonna
Bandiatrofin voittaja oli Jaakko. Jaakko, hei! Siitä Jaakolle päälle. No niin, onneksi olla. No niin, tässä ollaan nytten Bandian toimitusjohtaja Jukan kanssa pesistreenien jäljiltä. Ja minkälainen fiilis jäi Jukka Heikki Siimiin vetämistä pesistreeneistä? Mahtava fiilis jäi. Suosittelen. Tosi helppo juttu meillä. Ammattilaisen vetämä paketti. Kaikki toimii. Me tultiin vaan paikalle ja kaikki varustet tuli valmiina. Eikä tarvinnut kenenkään olla huippupesiksen pelaaja ennen sitä, mutta jälkeen varmasti kaikki oli. Loistavaa. Yes. Hieno juttu. No mitäs Valtteri sanoo, minkälaiset fiilikset jäi? Aivan huikeet. Tämähän oli aivan mahtavat pelit. Kiva pelaa niin kuin yläasteen jälkeen pesäpalloa. Kyllä, ja mikä ennen kaikkea samanlaisella krafti-aluspannella kuin itsekin, niin Valtterilla on kyllä hyvä paita plussat siinä.